nyt on hyvin, nyt on hyvin. Nyt on vitu hyvin. Aapelaanko nyt se kirja? Katsin! Miro! Miro! No. Katos tänne alas. Leivitetty kala. Tämä. No niin. No niin. Mitäs me? Kastike. Kastike. Kumpi tekee kastike? Kumpi tekee? Mä voin tehdä. Tai tekee tää puolittaa. Ottaa puolet. En mä tiedä. Mitä sä teet? Kalaa. Kastiketta. Kalaa. Kallistia. Mitä sä teet? Kalaa. Kastiketta. Ei. Mitäkö se kastiketta? Siinä on kastike. Mitä vittua? Mitä? Mistä te teette? Siinä kastike. Mitä? Minä tein, se on minun ongelma. Arvoinen peruna täyttää. Se muro meidän pitää tehdä. Se meidän pitää tehdä. Onko nää jättiläisen pilsit? Mitä sä menet tehdä? Mitä sä oot? Nää jättiläisen pilsit. Ai mun pilsit. Ihmiset, alkaa tulla tänne sitten ramsuun. Miro, kala. Missä se kalaa? Kala. Ui vittu. Hae kalanleikkaaja täältä veitsi. Täällä leikkaa ittees. No mitä? Mistä on kalaa? Mä tarvitsen kulhoja. Täällä on kulhoja. Voi vittu. Täältä kalakuna löytyy vaikka teille. Kalle, missä on viimeinen tiran? Tuolla. Missä on viimeinen tiran? Kuka tekee Matti sä tehti ravitu. Ihan me sun kanssa. Mitä tää heilu? Miro! Miro! Ei oo mitään vankkeja. Mitä varmasti piti tämän verran on? Aina persillä jää. Missä persillä? Täältä ei oo kyllä lautaset. Joo, tosiaan. Mistä lautaset? Saatana. Jaa, siinä on tällainen. Ei, mutta... Tänään pysyt tämän verran pitiin. Borda Hargens paketti avata. Lämmittää mikä kauan? Ei, ei sitä kauan sinne, että se on se. Millä? Mä ollaan lämmittää samalla lautasella. Auta! Hyi helvetti. Haista. Kala.
Pomatetit pojat. Patsalaikuri. Niin siitä oli olla puolet, niin se olisiko saanut puolet tästä meidän. Suora puolet piti olla sitä. No puolet on tää. Pitääkö se puolittaa se Anna? Joo, kala. 200 grammoa ja tässä 400. Hei, kone on se tänne. Pippi, tää on homeessa, et uuda syystä. No hei, tätä on roski. Hyvin vittu tää haise. Ei vähän paljon nyt kädet haise. Hyi vittu! Hyi vittu, sanoi Aimo. Kato! Näkyykö siellä mitään? Nyt! Oi! Hei, se on semmoinen lauda se vähän aikaa. Mennään vilmi päälle. Oh. Tää katsotaan kyllä päällä, jos ei oo päällä, niin mä oon kusut homma. On se. 6 minuuttia kuka.